Joo, tällä on niinku basicisti etytty pari vuotta tästä akustisesti oikeeta ja muutenkin sopivaa laulunauhoituspaikkaa. Ja nyt me ollaan ehkä viimein löydetty se, uskokaa tai äläkää, Turusta. Tässä on autossa. Malkkaa. Ei vitsi, tuolta. Delta Force 2 studiossa. Turku TV on piha. Saako dikkailla täältä? Ei. Okei, ootte valmiina, Mikko? Oon valmis. Pistetään nauha pyörimään. Mä huudan ensin vaan jotain. No ei, lähdetään suoraan vaan, kokeillaan miten menee. Ykkösellä sisään. Ykkösellä sisään. Joo. Ykkösellä sisään. No, Mikko, miltä tuntuu olla levylaaleja? Ihan hyvä, kyllä musta tuntuu, että se ihan hyvin meni. Studio on parempi kuin missä yleensä on käynyt. Joo, mitä mieltä olet tästä paikan akustiikasta ja tunnelmasta? Siis, niin, kuten sanoin, niin tämähän on ihan niinku erikasti studio, missä mä oon aikaisemmin käynyt, johonkin niinku verrattuna jotenkin treenisnauhoituksiin ja muihin, mitä on tehnyt aikaisemmin. Tää on hienoa päästä tällaiseen mestaan. Joo, kallistahan tämä on, mutta kyllä kannattaa. Joo, kyllä kallistaa, mutta kannattaa, siis koska laadusta pitää maksaa. Näin jo. Verstö sedel. Joo, mitä mani. TV on taustalaulu. Liian läskeä skeittaamaan. 1, 2, 3. Liian läskeä skeittaamaan! Hyvä. Liian läskeä skeittaamaan! Oli parempi. Liian läskeä skeittaamaan! Vitu siis. Kiitos.